You want some soup? The Mandalorian-sarjan 4. jaksossa päähenkilö ja vauva matkustavat harvaan asutulle Soldan planeetalle, jossa niiden on tarkoitus piilotella niitä jahtaavilta palkkionmetsästäjiltä. Paikallista kalafarmarien kylää ahistelee samaan aikaan tämmöinen joukko ryöväreitä. Päähenkilö ja kapinallisliiton entinen soturi Cara Dune palkataan taistelemaan näitä ryöväreitä vastaan. Jaksohan on juoneltaan Seven Samurai Star Wars-universumissa. Koska mä oon vasta noin vuoden sisään kattellut sen alkuperäisen leffan, molemmat Magnificent Seven-leffat ja Pixarin A Bug's Lifein, tää referenssi ilahdutti mua suuresti. Ja totta kai tätä kaavaa on käytetty monissa muissakin leffoissa, mutta mun mielestä se ei ole ollenkaan huono asia. Päinvastoin, mun mielestä se on aina kiva nähdä, että mihin sitä erilaisissa versioissa käytetään. Ja lisäksi musta on jotenkin huvittavaa, että tää The Mandalorianin versio on vähän yli puoli tuntia pitkä, siinä missä se alkuperäinen Seven Samurai on yli 3 tuntinen. Joka tapauksessa mä tykkään näistä tarinoista, joissa kokeneempi soturi auttaa näistä normaaleja ihmisiä taistelemaan isompaa vaaraa vastaan. Se optimistinen viesti siitä, että yhteistyöllä saadaan isompikin uhka karkutettua, on jotain, jonka mä en näe koskaan vanheneman. Tässäkin jaksossa oli tosi kiva nähdä tää montaasi, jossa tää päähenkilö ja Cara Dune kouluttaa näitä farmareita pyssyjen ja keihäiden käytössä. Cara Dunea esittää entinen vapauttelija Gina Carano. Buu! Kyseessä on siis entinen imperiumia vastaan taistellut soturi ja kaikin puolin badass-hahmo. Painasanolla hahmo, ei näyttelijä. Mä nautin paljon tästä kahden soturin välisestä yhteisymmärryksestä, mikä sen ja päähenkilön välillä vallitsee. Siellä myös päästään aika nopeasti ja vähäisellä dialogilla tässä jaksossa, joka mun mielestä kertoo paljon näiden kahden kokemuksista taistelukentillä, eikä sen takia tunnu ollenkaan kiirehdityltä. Yksi hiukan heikompi asia tässä jaksossa on se, että nämä lähitaistelut ei mun mielestä yllä ihan samalle tasolle kuin aiemmissa jaksoissa. Esimerkiksi päähenkilön ja Cara Dunen ensimmäinen kahakka, siinä on kyllä siistejä liikkeitä, mutta se kärsii mun mielestä liian monista leikkauksista. Caran on vapaaottelija taustasta, luulisi olevan apua näiden stuntien tekemisessä, ja sen takia mä olisin toivonut vähemmän leikkauksia ja ehkä laajempaa kuvakokoa, jolloin tämä taistelu olisi paljon selkeämpää ja näyttävämmän näköistä. Myöskään tämä lopun taistelu ei ole mun mielestä ihan niin hieno kuin se olisi voinut olla. Vaikka asenteen ja tunnelman puolesta sekä myös musiikin ja äänimaailmasuhteessa on aivan huippua, siinä on mun mielestä iso ongelma valastuksen kanssa. Koska se kohtaus sijoittuu yöhön, niin mä olisin toivonut vähän selkeämpää valastusta ja ehkä vahvempia kontrasteja, jotta liikkeet erottus paremmin siellä. Nämä on kuitenkin aika pieniä ongelmia muuten todella hyvässä jaksossa. Mä en edes halua sanoa, että tämä toiminta olisi huonoa, vaan ainoastaan, että mun mielestä tässä sarjassa on potentiaalia paljon parempaan. Mä en tiedä, että oliko tällä kertaa ongelma tämän jakson ohjaajassa, vai stunttikoordinaattorissa, vai ihan vaan mun omissa silmissäni. Joka tapauksessa, vaikka mä aina panostan positiivisuuteen ja haluan juhlistaa innostumista ja kaikkea tällaista, kuitenkin mä haluan myös olla rehellinen ja sanoa, jos joku ei ole mun mielestä 100% superkivaa ja mukavaa. Mä koen, että tässä jaksossa tehtiin paljon pienillä asioilla. Esimerkiksi tämä päähenkilön mandalorialaisuskonnon ja palkkionmetsästysammatin tuoma raskaus tuli nopeasti selväksi. Tässä on kohtaus, jossa se nopeasti vetää aseensa esiin kuullessaan ääniä takanaan ja sitten selviääkin, että nämä äänet aiheuttikin vaan pieni tyttö. Ja tää kertoo mulle heti, miten vaikeaa ja rankkaa sen elämä on ollut, että se on koko ajan varuillaan kaikesta, mitä tapahtuu. Yksi tämän jakson käsitteleviä teemoja on tää soturin elämä, mitä päähenkilö elää. Tässä idyllisessä kalafarmarien kylässä saa nähdä, mistä se jää paitsi sen elämäntyylinsä takia. Se joutuu oikeasti miettimään, että mitä hän haluaa elämältään. Lisäksi tässä käsitellään myös sitä, miten tästä väkivaltaisesta elämästä irtipääseminen ei olekaan niin yksinkertaista kuin toivoisi. Toinen esimerkki siitä, miten vähällä tehdään paljon, on design, mitä on käytetty tähän kalafarmarien kylään. Kylän väellä on niiden asuista tällaisia kauniita sinisiä kuvioita. Ne auttaa katsojan kuvittelemaan, että tällä porukalla on niiden omat pitkät perinteet ja kulttuuri. Kirkasta sinistä on myös käytetty näihin kaloihin, mitä ne kasvattaa, sekä luonnossa liikkuviin sammakoihin. Sen lisäksi, että ne näyttää tosi kivalta, ne myös auttaa siirtämään tämän tarinan maapallolta fantasiaplaneetalle. Muuten samat asiat, jotka mainitsin edellisessä videossa, pätee yhä. Vauva on yhä söpö, mä yhä arvostan kummallisia otuksia, mitä sieltä löytyy, ja musiikit on edelleen aivan loistavat. Jatkossakin mun on varmaan turha ottaa näitä asioita erikseen esille, ellei tapahdu jotain erittäin siistiä tai sitten jotain harvinaisia epäonnistumisia. The Mandalorian-sarjan edes jakso Sanctuary jatkaa samalla tasolla kuin aiemmatkin jaksot. Se näyttää, että
vanha Seven Samurain kaava ei vanhene, vaan sopii hyvin kaukaiseen galaksiinkin. Tää on YouTube, joten tiedätte mitä te voitte tehdä, että painatte sitä tykkään nappulaa ja te jätätte tuonne positiivisen ja rohkaisevan kommentin. Ja muuten sitten ensi kertaan rakkautta ja kunnioitusta kaikille. Paitsi terfeille. Terfeille pelkkää paskaa. Transoikeudet on ihmisoikeuksia.